Thank you. We have a little technical problem, so we kindly ask for your patience for a moment. Pienen teknisen ongelman vuoksi pyydämme vielä hetken malttoa ennen seuraavan parin luistelua. Kiitos. Thank you. Seuraavana on the ice, Evelyn Walsh, Trennt Michaud, Canada, Canada.
Evelyn Walsh Trennt Michaud. The scores. Evelyn Walsh, Trennt Michaud ovat saaneet lyhytohjelmassaan 48,03 pistettä. They have earned in the short program 48.03 points ja ovat tällä hetkellä toisella sijalla. They're currently in second place.